Moikka vielä kaikille. Tervetuloa Kimaran tunnille. Mä näen täällä paljon tuttuja nimiä, mutta myös vähän uusia nimiä. Jos jollekin ei ole vielä tuttu nämä Kimaran tunnit, niin näillä puhutaan todella paljon. Ja kysykää aina, kun ette ymmärrä jotain. Mä yritän selittää mahdollisimman hyvin. Tänään oli teemana, mitä puhutaan apteekissa. Ja tähän ihan alkuun näytän vähän sanastoa. Lukekaa hetki ja sitten mä kysyn, että onko täällä jotain, onko kaikki uusia sanoja vai onko jotkut tuttuja sanoja. Mä uskon, että tässä on myös tuttuja, mutta joku voi olla vähän vaikea. Ja mikä on nestemäinen lääke? Hyvä kysymys. Nestemäinen lääke. Onko meillä joku, joka tietää, mitä on nestemäinen lääke? No, esimerkiksi neste on, no, vesi on neste tai mehu on neste. Onko se Kyllä. se tarkoittaa, että lake ei ole kuuma? Kyllä. Eli voi olla kiinteä, eli kova, juuri sellainen pilleri, tabletti. Ja sitten nestemäinen, tosi hyvä, eli sen voi juoda. Eli se voi olla vähän paksumpaa kuin vesi, mutta se on nestettä. Kyllä. Joo, ymmärrän, kiitos. Hyvä. Onko muita outoja sanoja? Entä käsikauppalääke? Onko tämä tuttu? Mä oon kuullut tosi vähän, että tätä sanaa käytetään, niin mä mietin, että tiedättekö te, mitä tämä tarkoittaa? Onko se Yeah. tuo lake, että on tehty suoraan apteekissa? No jos mä... Joo, sano vaan, Erik. Juu, siis sun ei tarvitse niinku mitään reseptejä sitä varten. Kyllä, joo. Eli käsikauppalääke on lääke, mihin ei tarvitse reseptiä. Eli no täällä juuri resepti, lääkemääräys. Eli on joitakin lääkkeitä, on tai paljon lääkkeitä Suomessa, mitä ei voi ostaa ilman, että lääkäri on kirjoittanut reseptin. Eli olet reseptiasiakas. Lääkäri kirjoittaa sinulle reseptin ja sitten voit hakea sitä lääkettä. Mutta käsikauppalääke, niin esimerkiksi no, tietyt särkylääkkeet, niitä voi ostaa ilman reseptiä ja vitamiineja voi ostaa ilman reseptiä. Ne on käsikauppalääkkeitä. Onko muita outoja sanoja? Silmätipat ja korvatipat. Silmätipat, korvatipat, tippa on, no tiedätte varmaan sanan pisara, vesipisara. Niin tippa on myös semmoinen pikku pisara. Eli silmätipat on, Mä ymmärrän, laitetaan kiitos. silmään, kyllä. Jos on kuivat silmät, niin laitetaan silmätipat, eli sitä nestemäistä lääkettä silmiin. Ja korvatipat, niin ne laitetaan korvaan, jos esimerkiksi korva on tukossa, ei kuule hyvin, niin se putsaa korvan. No entä suusuihke, onko tuttu? No, se on spray. Kyllä. Suomessa käytetään sanaa suihke, mutta on myös sana sumute, eli suusuihke, suusumute tarkoittaa samaa asiaa, eli sitä suihkuteta, sitä, no jos on kurkku kipeä, niin sitä voi painella tuonne kurkkuun, se tulee semmoisena pienenä sumuna sinne suuhun.
No hyvä. Mitä on side? Side. Se voi olla sellaista ohutta kangasta. Esimerkiksi jos sinulla loukkaantuu sormi, niin voit sitoa sitä sormen ympärille. Se on side. Mä voin näyttää. On harsoside. Näin. Voi sitoa noin haavan ympärille tai jos on sormi rikki, niin kaksi sormea yhteen, niin se on tukena. Mutta mä uskon, jos suomalaiset sanovat side, ne tarkoittavat, että naisilla on menkot ja ne tarvitsevat side, että ei. Kyllä, tuo on, sillä on toinenkin merkitys ihan oikein. Eli on myös kuukautishygieniatuote on myös side. Sitä kutsutaan, katsotaan mitä, apua, nyt tuli väärä, side. Nyt ei tarjoa. Kyllä, eli ihan nämä kuukautissiteet on myös sana side. Eli sitten voi sanoa, että tarvin siteen, jotta voin solmia tai sitoa haavan tai tarvitsen kuukautissiteen. Kyllä, voidaan käyttää, sillä on muutama merkitys. Onko voide tuttu? No on totta kai voida, se on vaikea sanoa, että se on joku nestemäinen laake, joka on vähän paksumpi kuin neste itse asiassa. Ja no, Sitten laitetaan iholle, hierotaan joo. iholle. Joo. Se voi olla kosmetiikkavoide ja se voi olla myöskin terveydenvoide. Kyllä, voi olla käsirasvaa tai voi olla kasvorasvaa tai voide voi olla myös kipuvoide, jos on joku paikka kipeänä, niin sitä voi levittää siihen, niin se helpottaa sitä lihaskipua. No katsotaan, täällä on vielä lisää sanoja. Täällä on imeskelytabletti. Mikä on imeskelytabletti? Millainen lääke se on? Imeskelytabletti. Jos lääkäri sanoo erikseen vielä, tai apteekissa sinulle sanotaan, että muista, tämä on imeskelytabletti, niin mitä se tarkoittaa? Saatko nielaista tabletin heti, kun olet laittanut sen suuhun? Pitääkö imeä? Onko se verb Kyllä. imeä? Onko se perus? Imeä. Oh, imeä. Okei, Kyllä. imeä. Kyllä, eli se pitää jättää suuhun, että se sulaa se lääke. Hyvä taa. Kyllä, se on imeskelytabletti. Eli ei saa nielaista heti, vaan täytyy antaa sen sulaa, että sitä ei enää ole semmoista isoa lääkettä. No, inhalaatiosumute, se on astmalääke, eli sitä hengitetään. Mutta onko muita? Mitä tarkoittaa vaahto? Vaahto. Hyvä kysymys. Sitä on vähän vaikeampi selittää. Mitenhän me selittää vaahto? Vaahtoa voi olla erilaista. Katsotaan, mitä Google tarjoaa meille, kun on vaahto. Eli kun nesteen sisälle jää kaasukuplia. No, esimerkiksi kun saippua vaahdotetaan, niin siitä tulee tällaista vaahtoa. No mä tiedän, mitä tämä sana tarkoittaa. Mä en voi ymmärtää, miten se liittyy terveyden ja lääkkeiden. Hyvä kysymys. Mulla oli, siis mulla on ollut
kokemuksen, siis palovammoissa voi käyttää sitä. Niin, onko palohaavoille erillistä vaahtoa? Joo. Joo, okei. Okay. Eli ilmeisesti on tällainen lääke tai rasva, mikä vaahtoaa ja se laittaa palovammoille. Vaahtosanaa voidaan myös käyttää, kun on lääkesampoo, eli apteekissa voidaan sanoa, että muista vaahdottaa samppoa kunnolla ennen kuin laitat sitä hiuksiin. Eli pitää tehdä näin käsillä ja sitten vasta laittaa päähän. No entä oraaliliuos? Tiedättekö mitä se tarkoittaa? Siis jotain niin kuin suuhun liittyen. Kyllä, suuhun liittyvä, tosi hyvä. Ja liuos, se tarkoittaa aina jotain nestettä, liuos. Se on aina nestemäisessä muodossa. Eli se on lääke, joka niin kuin syödään, juodaan suun kautta ja se on nestemäistä. Se on oraaliliuos. No onko muita? Mitä tarkoita perä, puiko tai suppo? Se on sellainen lääke, esimerkiksi käytetään lapsille, kun on kuumetta, niin se on särkylääke, joka laitetaan Joo. pepun kautta. Nyt mä ymmärsin, mitä tämä on. Kyllä. Niin se voi olla suppo tai sitten puikko. Kummatkin tarkoittaa samaa asiaa. Hyvä. Ja lääkelaastari, se voi olla hormonaalinen laastari. Tai sitten esimerkiksi nikotiinilaastari on myös lääkelaastari. Ja lääkepurukumi on nikotiinipurukumi. Mitä on peräruiske? Se on myös sellainen lääke, joka laitetaan pepun kautta. Ja jos on ummetusta, se on ruiskussa. Tiedättekö, mitä sana ruisku tarkoittaa? En tiedä. Ruisku, katsotaan. Se on tämä, syringe. Eli ruisku on se ilman sitä piikkiä, neulaa, ilman pistoneulaa. Niin ruiskun avulla laitetaan nestettä. Ai jaa, se on kuin joku palo ja siellä on neste sisällä. Onko se? Mä luulin, että se ei ole käytetty nyt. Sitä käytetään harvoin. Jos on todella pahasti ummetusta, niin sitten käytetään peräruisketta, mutta ei ole ensimmäinen, mitä käytetään. Joo, mä ymmärsin, mitä tämä on. Ja sitten mä en ole varma, että mä ymmärrän oikein, mitä tarkoittaa purejauhe ja puretabletti. Joo, porejauhe, poretabletti. Onko joku, joka tietää, mitä tämä on? Eli se on sellainen, no jauhe, niin se on sellaista jauhoa, eli ei ole tablettin muotoisena, mutta sitä laitetaan veteen ja sitten se alkaa kuplimaan siellä ja sekoittuu sinne. Esimerkiksi on vitamiiniporetabletteja. Tällaisissa purkeissa varmaan olette nähneet. On vitamiini tai sitten elektrolyytti, magneesiumia ja sellainen, no, näkyisiköhän täällä. Esimerkiksi tässä kuvassa näkyy tuollainen tabletti, niin se laitetaan veteen ja se alkaa poreilemaan eli kuplimaan.
Esimerkiksi poreamme, niin siellä on poreita, eli kuplia. Pore tarkoittaa sitä, että se kuplii. Onko tuo flunssalaakeita, flunssapussit, flunssapusseja, onko se myöskin porejauhoja? Joo, ne on porejauheita, kyllä. Minun mielestäni kyllä, joo. Eli niissä on sitä jauhetta, joka sekoitetaan veteen, kuumaa veteen, muistaakseni, en muista ihan oikein, mutta kyllä, ne on myös jauheita. Tosi hyvä. No, onko vielä joku, mikä mietityttää? No, sitten voidaan mennä eteenpäin. No, täällä on meillä vähän tämmöisiä arvoituksia. Eli meidän pitää arvata, mitä näissä lauseissa kuvaillaan. Mä pyydän teitä lukemaan vuorotellen. Voisiko Mila lukea ensimmäisen lauseen, tämän ensimmäisen palluran? Mä olin kaupassa, mä en Aa, voinut anteeksi, lukea. ei mitään hätää, mä voin pyytää toista. Mä Ei voin mitään hätää. kuuntelemaan. Ei mitään hätää. No, Tintu, voitko lukea ensimmäisen kohdan? Kuuleeko Tintu? No, otetaan seuraava. Tao, voitko lukea tämän? Joo. Lääkäri antaa sinulle tämän. Et saa lääkettä ilman sitä. Mitä mieltä olette? Mikä tämä on? Onko se resepti? Kyllä, Resepti. resepti. Joo. Kyllä, lääkäri antaa reseptin. Ilman sitä ei saa lääkettä. No sitten voisiko Ameli lukea tämän? Anteeksi. Otetaan kipuun. Mitä luulet, mikä se sana on? Onko särkylääke tai Kyllä, kipulääke? särkylääke, kipulääke. Tosi hyvä. Voi, mä unohdin kirjoittaa. Mä voin kirjoittaa tänne. Resepti. Sitten oli särkylääke, kipulääke. Voitko Erik lukea tämän kolmannen? Juu, siis on töissä apteekissa. Onko se joku farmatseutti vai? Kyllä. Farmaseutti. Tietääkö kaikki, kuka on farmaseutti? Tiedän. Hyvä. Ja Onko... kysyä, miksi se on farmaseutti? Miksi on farma ja seutti? En ole ihan varma, mistä tämä nimi tulee. Uskon, että se on englannin kielestä pharmacy. Se on latinialainen, latinasta se tuli. Latinasta. Joo, kiitos. Eli ei ole suomalainen sana. Se on vain muokattu sellaiseksi, että suomalainen voi sanoa sen. Ja farmaseutti on lääkkeiden ja lääkehoidon ammattilainen. Eli hän voi neuvoa, mitä lääkettä pitää ottaa, miten sitä lääkettä otetaan. Apteekissa on myös muuta henkilökuntaa, mutta he eivät voi, jos he eivät ole farmaseutteja, niin eivät voi myydä reseptilääkkeitä. He voi myydä vain niitä käsikauppalääkkeitä. Mitä eroa on farmaseutilla ja apteekkarilla? No, farmaseutti on korkeakoulutettu. Just, joo. Joo.
Eli hän on käynyt yliopistossa tätä tiettyä alaa, farmaseuttialaa, ja hänestä on tullut lääkkeiden ja lääkehoidon ammattilainen. Se on niiden ero, että apteekkari ei voi myydä niitä reseptilääkkeitä. Ei ole tarpeeksi koulutusta. Joo. No, otetaan sitten seuraava. Täällä on, voisiko Tanja lukea tämän? Käytetään kuiville käsille. No, tämä on rasvavoite. Kyllä. Rasvavoidetta. Rasva tai voide, kyllä. Hyvä. No sitten Katja, tämä. Laitetaan silmiin. Mä luulen, että se on silmätipat. Kyllä, silmätipat. Ne laitetaan silmiin. No sitten voisiko Liin lukea seuraavan? Tai tehdään näin, mä luen teille ja arvatkaa, tai jos tiedätte, niin sanokaa mitä se on. Voi ottaa, jos ei syö monipuolista ruokaa. Mitä se voi olla? No, vitamiinit, mineraalit, ruokaa, lisät. Tosi hyvä. Maria osasi kertoa monta sanaa. Kyllä. Vitamiinit, lisäravinne. Ja sitten oli mineraaleja. Oho, mä kirjoitin väärin. Lisäravinne. Joo, on monta. Lisäravinne, niin se on lisäravinto. Eli juuri lisätään sinne ravintoon, ruokaan sitä, mitä sieltä puuttuu. No nyt oli sitten tämä. Laitetaan esimerkiksi nyrjähtäneen nilkan ympärille. Mitä me voidaan laittaa? Tästä sanasta me keskusteltiin, että sillä on muutama merkitys. Onko se lääke lasteri tai sade? Laastari. Tai sade. Se oli side. Laastari, nyrjähtänyt nilkka, niin se tarkoittaa sitä, että esimerkiksi olet kävellyt tai juossut ja se nilkka vääntyy huonosti ja siitä tulee tosi kipeä. Niin en usko, että laastari auttaa siihen, koska nyrjähtänyt nilkka, niin siinä ei ole mitään ulospäin sellaista, sieltä ei tule verta. Se on todella kipeä ja se turpoaa. Niin monesti laitetaan side ja sitten vielä joku kylmäpussi. Eli kylmäpussi sidotaan siihen siteellä. Liittyykö tämä No vaurio sitten kun ottumaan? haluaa reseptilääkkeen, pitää ottaa mukaan. Mitä pitää ottaa mukaan? Onko henkilötodistus? Pitääkö? Resepti tai lääkemääräys. Kyllä, lääkemääräys. Tai Kela-kortti. Kela-kortti, kyllä. Eli henkilöasia. Kirja. Eli pitää olla Kela-kortti, passi tai sitten ajokortti. Jos sinun henkilöllisyyttä ei voida varmistaa, niin sinulle ei voida myydä lääkkeitä, koska kuka tahansa voisi sitten ostaa sinun lääkkeet. Kyllä. No, kun haluaa Kela-korvauksen, pitää näyttää mikä? Kela-kortti. Kyllä, Kela-kortti. Farmaseuttilääkkeisiin. Tiedättekö te, onko kukaan ostanut Suomesta lääkkeitä, reseptilääkkeitä? Onko se ohjeet, kautta ohjeet? Kyllä.
käyttöohjetarran. Eli aina farmaseutti tulostaa tarran, jossa lukee lääkettä otetaan 2 kertaa päivässä 1 tabletti. Eli siinä on ohje, käyttöohje, miten sitä lääkettä käytetään. Hyvä. No mennään sitten seuraavaan. Täällä jo päästään vähän roolileikkiin. Tässä puhuu 2 henkilöä. Asiakas ja sitten varmaan farmaseutti. Niin voisiko Anna olla tämä asiakas? Ja yes, ja voisiko June lukea tämän farmaseutin osan? Kuuleeko June? Joo. Yes. Eli luet aina tämän seuraavan. Oi, anteeksi. Nyt karkasi minun keskustelut täällä. Eli aloitetaan. Asiakas sanoo. Päivä. Päivää. Päivä. Mitä saisi olla? Haluaisin tyskän laitteita. Joo, lapsille vai aikuisille? Aikuiselle. Tässä, olkaa hyvä. 6 euroa ja 10 senttiä. Kiitos, näkemiin. Näkemiin. Kiitos. Yes. Eli tällä tavalla esimerkiksi voisi käydä keskustelua apteekissa. Ja haluaisin. Ja mitä? Miten taivutetaan? Haluaisin reseptilääke. Miten taivutetaan sana oikein? Haluaisin reseptilääke. Joo, haluaisin reseptilääkettä. Kyllä. Entä haluaisin antibiootti? Siis myöskin partitiivi. Antibiooteja. Kyllä. Joo, siis tulee samassa muodossa, mutta harjoitellaan nyt vain taivuttamista. No entä yskän lääke? TTA. Lääkettä. Kyllä, yskän lääkettä. Vitamiinia. Vitamiineja. Vitamiinia. Tai kyllä, jos on monikossa, niin vitamiineja. Kyllä. Ja näin. Flunssan lääkettä, särkylääkettä, ripulilääkettä, rasvaa, voidetta, kuumemittaria. Tai haluaisin kuumemittarin. Haluaisin laastarin. Haluaisin puhdistusaineen. Haluaisin tipot. Kyllä. Darja, anteeksi, mutta miksi sä sanoit puhdistusaineen, jos aine on niin kuin ainesana, eikö niin? Joo, voi sanoa myös puhdistusainetta. Se on enemmän oikein. Minä vain vanhasta tottumuksesta sanoin aineen. Kyllä ainetta, puhdistusainetta. Mutta jos niin kuin tarkoitat niin kuin yhden kappaleen sitten, voiko sanoa näin, niin kuin aineen? Joo, mun mielestä jos tiedät jo, minkä haluat ja vain yhden, niin voi sanoa puhdistusaineen. Mutta jos et ole varma, niin haluaisin puhdistusainetta. Eli yleisesti vain joku. Mutta jos sinulla on tietty yksi, jota käytät, niin puhdistusaineen. Siis jos puhutaan niin kuin jostain niin kuin tietystä aineesta, sitten niin kuin aineen käy. Joo. Joo, kiitos. No nyt tulee lisää puhetta. Aloitetaan ensin tästä ekasta kysymyksestä.
Milloin sä käytät lääkkeitä? Mikä on sellainen tilanne, milloin tarvitaan lääkkeitä? Kun meillä on kipu tai särky. Kyllä. Tai kun me olemme sairaana. Kyllä, lääkkeitä käytetään, kun on kipuja tai on sairaana. Onko jotain muuta, milloin voidaan käyttää lääkkeitä? Jos minulla on migreeni. Kyllä. Jos haluan lisää vitamiinia. Anteeksi? Jos haluan lisää vitamiinia. Kyllä. Jos haluaa lääkkeitä, laitetaan uudelleen. Lääkkeitä käytetään, jos haluaa lisää vitamiineja tai sitten ravinteita kehoon. Esimerkiksi vitamiineja. Näin. Hyvä. No, käytkö sä usein apteekissa? No se riippuu mitä tarkoittaa usein, ainakin sannollisesti. No, voit itse päättää, onko usein kerran viikossa vai onko se usein, jos käy joka kuukausi. Voit vähän selittää, mitä mieltä itse olet, mitä on usein. Onko? No itse asiassa mä käyn apteekissa yksi kerta pari kuukaudessa tai 3 kuukaudessa, jos kylmä tulee tai talvi on lähellä, mä ostan heti tuu flunssalakeita, että ne ovat varastossa ja sitten mä oon rauhallinen, että jos mulla on jotain, mulla on kaikki, mitä mä tarvitsen. Ja reseptilakeita mä ostan yksi kerta 3 kuukaudessa, koska mä ostan heti tuo 3 kuukauden määrä. Joo. No onko se sinun mielestä usein vai harvoin? No mä luulen, että kaikki mun suomalaiset ystävät ovat useampi siellä. Sitten se ei ole niin usein. Joo. Eli mun mielestä en käy usein apteekissa, sillä mun ystävät käy useammin. Kyllä, kiitos. Entä muut? Käyttäkö teidän mielestänne usein apteekissa? En käy usein apteekissa, koska minä olen ikä perusterve ihminen. En, toivottavasti en tarvitse käyttää usein apteekissa. Kyllä, tosi hyvin sanottu. Olen perusterve, eli ei ole mitään sairauksia. En tarvitse lääkkeitä. Toivottavasti minun ei tarvitse käydä usein apteekissa. Kiitos. Entä muut? Minä käyn apteekissa tosi harvoin. Jos minulla on sairas tai minun poika on sairana. Ja usein minä ostan apteekista särkylääkkeitä, kurkupastilleja ja ehkä silmätipat. Joo. Tai minun poikani on sairaana. Usein ostan apteekista särkylääkettä tai silmätipat. Joo. Kiitos. Tosi hyvä. Harvoin. Eli usein vastakohtaan sana harvoin. Ja juuri olette hyvin myös kertoneet, että miksi käyt apteekissa, niin
jos on sairaana, niin ostamassa lääkkeitä, tai Tanja kertoi, että reseptilääkkeitä. Kyllä. Ja mitä lääkkeitä sulla on kotona, niin tosi moni kertoo, että ostaa flunssalääkkeitä. Se on varmaan aika yleistä. Mullakin on flunssalääkkeitä valmiina kotona. Oletteko samaa mieltä? Onko kaikilla flunssalääkevarasto? Ja minulla on myös. Se on tärkeää. Olen huomannut, että sitten kun on juhlapäivä tai ilta ja sairastaa eikä apteekki enää ole auki, niin kyllä on ihan hyvä olla pieni varasto yleisimpiä lääkkeitä. Minulla on myös flunssalääke ja siitä tärkeä sana allergialääke. Allergialääke, kyllä. Joo, sitä täytyy olla kyllä, jos on allergia, niin täytyy aina olla varastossa. Kyllä. No, katsotaanpas, mitäs täällä on vielä. No, täällä on hyviä lauseita. Jos sanotaan, että no, mitä sä teet apteekissa? Niin, voisiko vaikka... Katja lukea nämä kaikki. Mä ostan lääkettä. Mä ostan lääkkeitä. Mä haen reseptilääkkeet. Mä näytän kilokortin tiskillä, kun mä haen lääkkeet. Mä kysyn apua farmaseutilta. Yes, kiitos. Mitä eroa on sanoilla lääkettä, lääkkeitä? No, yksikkö tai muuta. Kyllä, eli yksikkö, monikko. No sitten, tiedättekö mikä tiski on? Ei. Se on paikka, missä... No, itse asiassa tiski, se on paikka, missä astiat ovat pesty. Kyllä, mutta apteekissa ei taida olla tiskiallasta. No, mä luulen, että se on paikka, missä me voidaan... No, mulle on vaikea vähän selitä. Se on paikka, missä me maksetaan sen, kun kassa on siellä tai myyjä Kyllä. on. Kyllä, tosi hyvä. Eli tiski ei tässä tarkoita likaisia astioita, vaan juuri sitä tasoa, pöytää, missä on se kassa. Ja sitten henkilö, juuri farmaseutti, joka sitten katsoo sinun Kela-kortin, antaa lääkkeen ja pyytää maksamaan. Se on tiski. Käy maksamassa tuolla tiskillä, eli tarkoittaa sitä taas pöytää, missä on kassa-automaatti tai se kassakone. Hyvä. Täällä ei varmaan ollut muita outoja sanoja. Katsotaan, mitäs täällä on. No, nyt me päästään vähän jatkamaan lauseita. Eli nyt me etsitään apteekista jotain ja kysytään farmaseutilta, niin voidaan aloittaa lauseet anteeksi, missähän teillä on, tai anteeksi, onkohan teillä. Tiedättekö, mitä eroa näillä on? Onkohan, missähän? No, missähän me pysytään, missä jotain on paikka, missä, mistä me voidaan löytää, mitä me tarvitaan, vaikka flunssalakeita tai särkylakeita. Ja onkohan teillä, me halutaan tarkistaa, jos apteekissa löytyy, mitä me tarvitaan.
Kyllä, tosi hyvä. Eli missähän, niin me tiedetään jo, että tätä kyllä on apteekissa, mutta en vain tiedä missä ja onkohan, niin et ole varma, että onko sitä lääkettä edes siellä apteekissa. Ja aina lopussa on hyvä sanoa kiitos avusta tai ihan vain kiitos. No, jatketaanpas näitä lauseita. Mitä me etsitään? Anteeksi, missähän teillä on? No vaikka nyt talvi tulee, missähän teillä on vitamiini D? Kyllä, missä teillä on vitamiini D? Kyllä. Ja sitten apteekkari voi sanoa, että mene eteenpäin ja tuolla vasemmalla hyllyssä. Hylly. Tuolla hyllyssä se löytyy. No, mitähän tähän on? Anteeksi, onkohan teillä? Mitä me keksitään tuohon? Puran. Purana. Bepanten voide. Bepanteenia, kyllä, paras voide ikinä. Voidetta, kyllä. Buranaa on kyllä ihan varmasti joka apteekissa, että mä ehkä sanoisin, että missähän teillä on Buranaa. Mutta voi myös esimerkiksi, jos on se nilkka nyrjähtänyt, niin kysyä, että onkohan teillä nilkkatukea. Eli sellainen tuki, joka laitetaan nilkkaan, niin se pitää nilkkaa vähän paremmin paikallaan, se ei pääse liikkumaan niin paljon. Se on tosi tärkeä silloin, kun on kipeä nilkka. Joo, kiitos avusta. Kiitos. Kiitos ja näkemiin. Näitä yleisiä, tuttuja. No nyt. Mitä puhut? Pyydät ystävältä apua, tarvitset apteekista jotakin ja pyydät, että ystävä auttaa. Miten tehdään tästä lause? Mitä mieltä olette? Ja minä. Sano vain. Ja moi sinä, voiko ostaa Buranaa kuin sinun suovuoron jälkeen, koska olen, minulla on kumenta, en voi nuse. Joo, kiitos. Kuumetta. Enkä voi nousta ja Minusta. nousta mistäni vaikka sängystä. Kyllä. Kyllä. Tosi hyvä. Hyvin keksitty. Voitko ostaa Buranaa minulle, koska minulla on kuumetta enkä voi nousta sängystä. Ja hyvin sanot kiitos. Kiitos paljon. Kyllä. Onko vielä joku, joka keksii jotain, jonkun toisenlaisen tarinan? No, voisitko ostaa vatsalääke, koska en voi mennä ulos. Joo, en voi lähteä kotoa. Joo, kiitos. En voi mennä ulos tai sitten en voi lähteä kotoa. Kyllä. Se on vähän paha, jos on vatsaongelmia. Kyllä, hyvä. Onko vielä joku idea? Olisitko sinulla mahista lainata minulle vaikka särkylääkettä, koska Lainata. minun hammasta pakottaa kovasti? Kyllä, käytit nyt paljon hyvin hienoja sanoja. Täytyy varmistaa, että osaa muistahan kaikki, koska minulla pakottaa hammasta. Aloitetaan täältä. Tietääkö kaikki, mikä on mahis?
Ei. Onko se mahdollista? Kyllä. Mahdollista. Onko sinulla mahdollisuutta? Onko sinulla mahdollisuutta lainata? Eli voitko lainata? Voi ei, mulla näkyy taas, että mun netti toimii vähän huonosti. Toivottavasti kuulette mut. No sitten, mitä tarkoittaa, kun pakottaa hammasta? Pakottaa hammasta. Pakota, mitä, voisiko toista vielä? Pakottaa hammasta. Millainen tunne Sitä. se on? No, se on taas ihan vaikea selittää. Onko se, että jos, mä ymmärrän, mitä tämä tarkoittaa, mutta Ukrainassa me sanotaan siitä, kun me tullaan vihaiseksi, tai kun se on joku stressaava tilanne. Jotain. Haluaako Erik selittää, mitä on pakottaa hammasta? No, onko se vaan niin kuin tavallinen niin kuin hammassärky vai? Kyllä, että se on todella kipeää, eli se kipu on sellaista jatkuvaa. Eli pakottaa hammasta, että oikeasti nyt on tosi kipeä ja on pakottanut hammasta monta päivää, eli todella ikävä tunne. Joo, eli tiedätte varmaan, kun on sana pakko tehdä jotain, niin pakottaa syömään puuroa. Niin se ei tarkoita, että on kipeä syödä puuroa, vaan täytyy syödä puuroa. Mutta kun puhutaan, että pakottaa hammasta, niin se on todella kipeä. On vähän hassu tuo sana. Darja, saanko sanoa näin, että niin kuin on erittäin voimakas kipu? Kyllä mä uskoisin, että se on erittäin voimakas kipu ja jatkuva, eli koko ajan, ei mene hetkeksi niin kuin pois. Niin mä sanoisin. Niin mä ainakin uskon, että se on. Joo. Ja pakottaa jalkaa, niin on myös kipeää. Joo, eli ikävä tunne. Ei ole mukavaa. No katsotaan, mitä täällä on seuraavaksi. Sulla on allergia ja haluaisit allergialääkettä. Nyt sä olet apteekissa. Mitä puhut? Moi, minulla on allergia. Voisitteko suunnitella joku allergialääkettä? Nyt mä oon farmaseutti ja mä kysyn sulta, onko sulla reseptiä? No, luulen, että minulla on reseptiä. Onko Suomessa allergialääkettä joku minä voin ostaa ilman reseptiä? Tosi hyvä. Eli onko Suomessa allergialääkettä, jonka minä voin ostaa ilman reseptiä? Ja kyllä, Suomessa on allergialääkkeitä, joita voi ostaa ilman reseptiä. Ne ei ole niin voimakkaita. Eli jos on oikeasti todella paha allergia, niin silloin kyllä, ja ei ole reseptiä, niin silloin kannattaa kyllä soittaa suoraan sairaalaan ja mennä päivystykseen, niin sieltä saat nopeasti reseptin. Mutta jos on vaikka pientä allergiaa, niin voi käydä ihan ostamassa reseptivapaan lääkkeen. Näin. No, onko vielä jotain ideaa vai onko tämä?
Voinko sanoa, Joo, sano vain. Olen allerginen maitolle. Onko tässä lääkessä maitoaineta? Kyllä, hyvä. Onko tässä lääkkeessä maitoa tai maitoainetta? Kyllä, todella tärkeä kysymys, koska ikinä ei voi tietää. On hyvä varmistaa, jos on jollekin allerginen, että onko siinä sitä ainetta. On tärkeä kysymys. Hyvä. No katsotaan, täällä on vielä muistaakseni. Kyllä. Kuukautiset ovat myöhässä. Epäilet, että olet raskaana ja haluaisit ostaa raskaustesti. Nyt me ei tiedetä, missä niitä raskaustestejä on tai onko niitä apteekissa. Mitä puhutaan? Joo, hyvä päivä. Minulla on ongelma, joka mulla minua oksentaa ja kuukautiset ovat myöhässä 2 viikkoa ja minä epäilen, että olen raskana. Ja voisitko sanoa, missähän raskaustestejä? Kyllä. Hyvä. Mä olen vähän myöhässä mun kirjoittamisen kanssa, mutta tosi hyvin sanoit. Eli joka päivä minua oksettaa ja kuukautiset ovat myöhässä jo 2 viikkoa. Osaatko sanoa, missähän on raskaustestit? Kyllä. Hyvä. Ja tuossa hyvin kerrotaan jo, sanotaan, että epäilen, että kerrotaan oireita jo vähän, että on oksettanut ja on kyllä nyt myöhässä ja että niin apteekkari tai farmaseutti osaa myös neuvoa, kun niitä raskaustestejäkin on monenlaisia, että mikä voi sopia parhaiten. Hyvä. Katsotaan. Mun mielestä täällä on vielä yksi dia. Joo. Olet apteekissa tai lääkärissä, mutta sä olet unohtanut Kela-kortin ja ajokortin kotiin. Mitäs me nyt tehdään? Vähän paha tilanne. Voisiko auttaa? Mulla on reseptilakeita. Itse asiassa se ei ole kerta, kun mä ostan niitä, mutta mä unohdin mun Kela-kortin kotona ja mulla ei ole mitään, missä on mun valokuva. Joo. Onko mahdollista ostaa se ilman niitä? Mitään. Minulla ei ole. Minulla ei ole henkareita, missä on mun valokuva, tai missä ei. Joo. Voinko ostaa ilman? Joo. No yleensä Suomessa ei kyllä pysty ostamaan ilman, mutta jos sinulla on kumppani mukana ja hänellä on Kela-kortti, niin voit mun mielestä netissä tehdä luvan, että sinun kumppani pystyy ostamaan lääkkeitä sinun puolestasi. Mutta millä tavalla ne voivat tarkistaa resepti, jos on reseptilaki? Mä en ole ihan varma, mä oon vaan kuullut tästä. Eli jos tai kun teet sen luvan, että tämä henkilö saa hakea sinun puolestasi, niin sinun täytyy laittaa sen henkilön henkilötunnus siihen lupaan ja sitten farmaseutti tarkistaa, että onko oikea henkilötunnus ja nimi. Mutta en ole ihan varma, en ole itse ikinä tehnyt tätä, olen vain kuullut, että on mahdollista
voi myös kysyä näin, että minun täytyisi ostaa tämä tärkeä lääke, mutta unohdin henkkarit. Voitteko esimerkiksi, jos apteekki on menossa kohta kiinni, odottaa hetken, kun käyn nopeasti hakemassa ne? Minulla menee 15 minuuttia. Näin, että jos on ihan vähän aikaa enää jäljellä, niin voi kysyä, että hei, nyt on tosi tärkeä lääke, että pakko saada, mutta unohdin. Joo. Mutta yleensä Suomessa ei kyllä saa ilman oikeita todistuksia lääkkeitä, reseptilääkkeitä. Nyt meillä on niin vähän aikaa, että voitaisiin lukea tämä täältä lopusta. Tässä on tarina Sannasta. Voisiko Erik lukea meille nämä kaikki? Joo, kuuluuko hyvin? Kuuluu. Joo, siis Sanna ottaa vuoronumeron ja istuu odottamaan penkille. Hänen vuoro tulee. Hän menee tiskille ja antaa henkilökortin viiva Kela-kortin. Reseptit näkyvät farmaseutin näyttöpäätteellä. Farmaseutti hakee lääkkeet ja liima lääkkeisiin etiketit. Hän kertoo Sannalle käyttöohjeet. Sanna menee kassalle ja maksaa lääkkeet. Kiitos. Eli tässä on tällainen todella tyypillinen tapa, mitä tapahtuu, kun haetaan reseptilääkkeitä. Eli vuoronumero, se otetaan aina, kun otetaan tai haetaan reseptilääkkeitä. Eli se on pieni paperinpala, missä on numero, ja odotat, että sinun numerosi kutsutaan. E-resepti, sähköinen resepti, näyttöpääte, niin se tarkoittaa ihan vain tietokoneen näyttöä. Onko muita jotain outoja sanoja? Vai onko kaikki nyt tuttuja, kun olemme puhuneet tästä aiheesta? Etiketti, niin se oli se tarra, jossa lukee käyttöohjeet ja lääkkeen nimi ja kenelle se lääke on myyty. Kaikki on ihan selvä. Kyllä. No se on sitten hyvä. Kello jo 5, niin lopetellaan tältä päivältä. Kiitos paljon. Tuli keskustelua hyvin aikaiseksi. Ja katsotaan sitten, mitä ensi viikolla keksitään. Ensi viikolla on sitten sunnuntaina isänpäivä Suomessa. Jes, kiitos paljon ja hyvää illan jatkoa. Kiitos. Mukavaa iltaa. Moi. Moikka. Kiitos. Moi moi.